Mun aikaisempi postaus hylätyksi tulemisen pelosta on saanut paljon reaktioita aikaan. Vaikka sä kärsisit hylätyksi tulemisen pelosta, niin välttämättä sä et aina itse tunnista sitä heti. Eli se pelko ilmenee ehkä jopa sellaisissa tilanteissa, mitä sä et ehkä ajattelisi, että se voisi siinä näkyä. Esimerkiksi miellyttämisestä usein ajatellaan, että okei, mä haluan vaan toisille hyvää. Että en mä halua mitään riitoja tai mitään sellaista, että mä haluan toisille hyvää ja that's it. Mutta usein kyse on siitä, että silloin laitetaan omat tarpeet sivuun. Kyse on miellyttämisestä, joka kumpuaa usein siitä hylätyksi tulemisen pelosta. Siellä kaiken taustalla on lapsuuden ikävät kokemukset tai ehkä semmoiset tietynlaiset tunneilmapiirit tai jotkut kokemukset, meidät on sysätty sivuun, me ollaan koettu turvattomuutta. Tai sitten myöhemmin elämässä kertyneet kokemukset siitä, että on tullut jätetyksi, on tullut arvostelluksi. Tällaiset kaikki voi johtaa siihen, että pelkää, että taasko mut hylätään, taasko mut jätetään, eikö mä kelpaakaan tällaisena kuin mä oon. Hylätyksi tulemisen pelko lävistää usein meidän elämän eri osa-alueet. Ja sen takia se on niin perustavanlaatuinen asia, että sen kohtaisi ja että sen haluaisi hoitaa. Tällainen turvattomuuteen perustuva pelko on usein myös sellainen, että se jää sinne elämään myös jollain tavalla vaikuttamaan. Mutta silloin kun sä löydät siihen oikeat työkalut, juttelet siitä avoimesti, kohtaat niitä tilanteita, valitset tehdä toisin, niin silloin sä voit päästä siitä asiasta eteenpäin.